Mä oon Janne Länsitie, toiskentelen lehtorina Oulun ammattikorkeakoulussa, ammatillisessa opettajakorkeakoulussa ja opettajan koulutuksen, opettajien täydennyskoulutuksen ja erityisesti digipedagogiikkaan ja videopedagogiikkaan liittyvien tehtävien parissa. Kymmenisen vuotta sitten kävin eka kertaa opettajavaihdossa ja päädyin sitten yhteistyössä tämän kumppanuusoppilaitoksen kanssa tuottamaan opetusvideon toteuttaminen tai opetusvideon tuottaminen opintojakso, joka on työstetty yhteistyössä kahden korkeakoulun kanssa. Ja tämä opetusvideon tuottaminen kurssi muuttui sitten tämmöiseksi Edit-opetusvideokilpailuksi, joka on tämmöinen hackathon-tyylinen tapahtuma, jossa opiskelijat eri puolilta Eurooppaa eri korkeakoulussa tekee saman aikafreemin aikana videoita, jotka sitten toteutetaan osittain niin kuin paikallisesti työpajoissa ja osittain sitten etänä toteutettujen luentojen ja työpajojen avulla. Opetusvideot on sellainen asia, mikä jo tuolla 10 vuotta sitten huomattiin, että oli kovasti yleistymässä ja siihen tarvittiin opintojakso. Ja samalla huomattiin, että nuo monet kansainväliset kumppanuudet, mitä meillä oli, niin ei välttämättä aina tuottanut sellaista jatkuvaa toimintaa, vaikka yhteisiä intressejä löytyikin. Ja tässä oli yksi sellainen sauma siitä, että me voidaan hyödyntää osaamista eri meidän yhteistyökorkeakouluista ja samalla tuottaa useisiin paikkoihin eri maihinkin opetussisältöä sillä opettajaverkoston avulla. Tämmöinen yhteistyössä toteutettu opintojakso tarjoaa ensinnäkin aika halvalla ja hyvin matalan kynnyksen kautta kansainvälistymismahdollisuuksia. Lisäksi me voidaan tarjota asiantuntijaopettaja eri maista meidän verkostoista opiskelijoille useissa eri maissa, vaikkapa verkkoon tallennettujen videoluentojen avulla tai sillä tavalla, että luennoitsija vetää samaan aikaisesti luennon, joka katsotaan monessa maissa. Samalla tavalla on tehty verkkotyöpajoja, joissa on se toteutus sekä verkossa että sitten siellä paikallisesti ohjaajan avulla toteutettuna. Ja tämä säästää tietenkin resursseja kaikilta, ettei tarvitse kaikkien tehdä itse kaikkia luentosisältöjä tai työpajoja. Ja lisäksi sen, että se mahdollistuu se opiskelijan toiminta joko verkkotyöpajojen kautta tai verkossa olevien materiaalien kautta, mutta myös sitten niin, että se ohjaus on paikallisesti saatavilla kanssa. No, se on hankala oikeastaan sanoa, miten tämä kyseinen toimintatapa on vaikuttanut oppimistuloksiin, mutta ainakin me ollaan nähty se, että opetusvideoiden merkitys korkeakouluopiskelussa ja opetuksessa on kyllä kasvanut viimeisen 10 vuoden aikana. Ja ihan taatusti viimeistään pandemian aikana huomattiin, että kuinka paljon me tuotettiin sitä, oli se sitten kuvakaappausvideoita tai jotain muita videoita, esimerkiksi opetustallenteita luentotilanteesta, ja huomattiin, että eihän ne luentotallenteet todennäköisesti on aina se kaikkein mielenkiintoisin opetusvideo. Eli laadukkaille, mielenkiintoisille opetusvideoille on ihan taatusti tilausta verkko-opetuksessa, itsenäisesti etenevässä opetuksessa tai opiskelussa, mutta myös sitten siitä näkökulmasta, että pelkästään se videoiden tekeminen on hyvä oppimisprosessi vaikkapa opiskelijoille, että he osaavat jäsentää sen jonkun asian videon muotoon, niin on myös ihan hyvä oppimisprosessi heille. Aivan huimaa kehitystä on nähty vuosien varrella siinä, että kuinka hienoja ja taitavia opetusvideoita korkeakouluopiskelijat tuottaa. Mutta minusta kauhean hieno tulos on myös sekin, että se kynnys tuottaa niitä opetusvideoita on madaltunut. Jos mietitään siitä, mistä lähdettiin liikkeelle joskus 10-15 vuotta sitten, niin monia jännitti ihan sen ensimmäisen videon tekeminen ja julkaisu. Niin se kynnys on madaltunut, mikä toki on ihan maailma ja digitalisaation muutoksen tuomaa muutosta myös, että ei se ole opintojakso ansiota, mutta opintojakso avullakin on huomattu se, että sen jälkeen kun on tehty yhdessä muutamia videoita ja paketoitu se asia videomuoto, niin sen jälkeen se onnistuu helpommin myös itsenäisesti. Tämä Edit-opetusvideotapahtumassa oli vuosikausia sellaisena unelmana, että entäs jos joskus voitaisiin tuua opiskelijaporukat myös fyysisesti samaan paikkaan tekemään niitä opetusvideoita. Ja sitä onkin vuosien varrella testattu, että esimerkiksi pandemiavuosina tehtiin tämmöisiä ryhmiä, joissa videon tekijät tuli eri maista ja he tekivät sen videon niin, että he tuottivat vaikka 3-4 eri maassa materiaalia ja sitten pilvessä editoivat kaiken ja kaikki yhteistyö tapahtui verkon ylitte. Materiaaleja oli tietenkin monesti Zoomin kuvakaappausvideota tai jotakin sellaista, missä esiintyy vain yksi ihminen, mutta joka tapauksessa prosessi tapahtui verkon yli niin, että siinä oli fyysisiä elementtejä ja sitten yhteistyö tapahtui verkossa. Mutta nyt sitten tuossa parisen vuotta sitten EU julkaisi tämmöisen BIP, Blended Intensive Program, vaihto tai tämmöisen ohjelmaformaatin, jossa on tämmöisen virtuaaliopetuksen sitten läsnä olevan vaihtojakson
ja verkossa tapahtuvan opetuksen tämmöinen kokonaisuus, joka toimi hirveän hyvin tämmöiselle opetusvideotuotannolle. Ja tällainen ollaan nyt kaksi kertaa järjestetty, eli nämä EDIT-tapahtumaan osallistuvat opiskelijat kutsutaan sitten johonkin maahan viikoksi. Sitä valmistellaan ensiksi virtuaalitapaamisissa ja ollaan valmiita sitten, kun mennään sinne paikan päälle tekemään viikon ajan niitä opetusvideoita sovitulla teemalla. Paikan päällä ohjeistetaan ihan perinteisesti ohjaamalla ja vetämällä työpajoja, mutta sitten tiimejä ohjataan myös verkossa siellä paikan päällä. Ja sitten tämän intensiivijakson jälkeen on vielä tämmöinen kokoava kokoontuminen verkossa ja palautearviointi kokoaminen verkossa. Eli tähän on johtanut niin ihan selvästi se toimintamalli, jota 10 vuotta kehitettiin. Videoiden tekeminen on tänä päivänä varsinkin tuommoisille parikymppisille korkeakouluopiskelijoille aika helppoa, koska se työkalu on heille koko elämänsä siellä älypuhelimen mukana taskussa ja videoiden tekemisen kynnys on madaltunut. En hoksaa mitään syytä, miksipä ei millä tahansa koulutusalalla voisi opiskella tähän videon muotoon oppimisprosesseja tai omia projektejaan. Ja se, että tuotetaan vaikka koulutusmateriaalia tai opetusmateriaalia omasta alasta, on tosi hyvä tapa myös opiskella. Eli ei ole oikeastaan mitään syytä, miksei eri alojen opiskelijat voisi tehdä opetusvideoita omasta työstä ja tarjota materiaaleja vaikka nuoremman vuosikurssiopiskelijoille tai vertaisille.